Te sanotko tässä hei ja tässä vähän sota-aikaista teetä ja omenaa ja kakkua, porkkanakakkua. Ja tässä minun vieraani. Hei. Ja minun kaksi kissaa, että toinen näkyy vähän vähemmän, kun se sulautuu tuohon sohvaan ja toinen nukkuu lepposasti siellä kulmassa. Joo, niin nukkuu. No, eikä mulla tässä... Ai niin, no tein mä tänään kalakeiton, jos ketään kiinnostaa. Joo. No. Katsellaan taas, mitä mä keksin seuraaville päiville. Heippa.